torstaita vaan. Iltapäivää kohden. Ihan parit vaan, ei täs tänään kummempaa. Ollut siivoutuu tos vähän kamoja saatana, kun kaikki levällään taas. Näin. Ei tässä kummempaa, siinä on hätävaraakin taas. Hylsyt vietyy tosta kulkuneuvoa ja näin. Viski tulee varmaan saatana ainakin laatikohinta. Saa jouluolutta. Niillä rahoilla sitten ensi viikolla vasta. Liukas keli siellä. Kuura keli. Ei tässä kummempaa. Vitun ratio, kiitos, särisee perkele. Joo. Ei tässä muuta, kello tulee 4 kohta ja näin. Iltaan asti on aikaa ja mä valvon vain. Joo, muutamat karvot tässä, tulee käydä naapuriskiin vielä, tossa ei tässä passa paljon juuri. Pari uskaltaa viedä kaverille ja vähän olutta, kun tässä on piikissä saatana joka suuntaa perkele. Tai toisaalta en ole, mutta että toisaalta olen. Joo, ei tässä muuta kuin Karjalaa. Karjalaa, että hyvää illan jatkoa kaikille.